Hernesaaren osayleiskaava alkaa valmistua. Alueelle kaavaillaan asuntoja noin 6000 ihmiselle ja noin 2000 työpaikkaa. Sen lisäksi siellä on länsilaidalla alue, jossa on säilyvät rakennukset, Siilo, teollisuustalo ja Fordin talo. Ja siinä kaavaillaan veneilyyn liittyvää toimintaa ja muun muassa hotellia. Iso venesatama tulee eteläkärkeen ja itälaidalle iso puisto noin 5 hehtaaria.